niin, nyt ollaan tässä metroasemalla. Ollaan menossa Piskaja-areenalle katsoa susijengiä. Täällä on Bilbaan kadulla jo, mitä vähän ollaan nähty, niin täällä on aika älytön meininki. Paljon suomalaisia, paikalliset ikaa meiningistä, pikkuskirit tulee repin paidasta, huutaa Finlandia, Finlandia! Täällä on älytön meininki ja nyt mennään vaan lähemmäs areenaa, tsiikataan, mikä meininki siellä on ja kuinka paljon suomalaisia siellä näkyy. Let's go! Nimenomaan. Me ollaan nyt täällä. Satanen kova tunnelma. Piskaja-areenalla. Äärellä. Suomi USA alkaa ihan just. Täällä on hassumpi meininki ihan vitusti suomalaisia joka paikassa. Saatanasti. Mikäs pojilla meininki? Hyvä meininki. Tänään voitetaan jenkit ja mennään voitolle yläajalla. Meikko on komea, meininki on kova. Mitäs siihen muuta, kun susi on edelleen? Mikä fiiliksen? Mikä fiilis? Kyllä tästä lähtee Ukraina kautta tänään. Perkelee, onhan se nyt perkelee. On se nyka, vajuille terveisiin. No niin, peliin taas menossa. Hannon ikäinen Henkka on vähän väsyneenä tänään. Välipäivä veripallosta tulee tarpeeseen. Tässä on mennyt ääni aika käheeksi parina päivänä huutaessa kurkku suorana ja kannustaessa. Mutta tänään lähdetään tuonne Bilbaan vähän pienelle iltakahville jakaa pikkasen teepaitoja levittämään koripallon ilosanomaa. Ja katsellaan vähän mikä meininki siellä on muutenkin. Niin palataan. Jeppe, fiilis, olisiko nälkä? Nälkä on, pyöritään täällä sudenpesän kupeessa, etsitään safkamestoa, ei löydy mitään, molemmat ihan niinku onnettomina kävellään täällä, hirveen nälkä, hirveen onneton. Vähän rankkaa ollut tähän asti, mutta tänään on välipäivä, eilen oli pääpäivä. Tänään välipäivä, huomenna taas sitten uutta härkästä meininkiä. Nyt koitetaan mennä safkaan ja sitten mennään sudenpesään vähän morjastaa suomalaisia, katsotaan onko ne uudessa nousussa. Yeah.
täällä ollaan ruokapaikassa ja täytyy sanoa, että on aika äijä painotteisia nää menyä. Ja laitetaan. Korispisteellä on myyntipiste, tää niinku näkee, korispiste jatkaa meilläkin tukemassa meidän matkaa. Ja täällä löytyy vermettä, hashtag vermet kondikseen. Täällä on kaiken näköistä, löytyy pelipaitaa, niin kuin näkee, niin vilinää löytyy välipäivää. No. Kanoja paitoja riittää. Pistetään yksi paita vähän paremmin esillä. Kyllä. Täytyy. Vielä saatavana hakemaan sudenpesästä. Joo. Meininkin ollaan kannattaa seuraavaksi. Anu. Moi! Tänään on välipäivä, ei ole pelejä. Jos on säättänyt uuteen nousuun vai onko ihan huilipäivä? No ei. Tietysti juhliin voittoa, niin kuin äänestä kuuluu. Kyllä. Ja joo, sitten käytiin, meillä oli sieltä selvinpäin oli vielä 60, niin käytiin vähän radalla. Katsoa paistikin. No niin, hienoa. Mitä sitten loppuviikko sitten Vilmaassa? Onko paljon suunnitelmia vai mennäänkö ihan peleihin ja katsotaan mitä tapahtuu? No katsotaan mitä tapahtuu. Meillä on tuossa vanha Helsingin Jyrin korisporukka noin koolautin tänä syömässä. Tuossa voi kunniaksi sanoa, että siinä on sellainen yhden maajoukkojen pelaajakin on tällaisen tyyppi mukana ja eräänkin pelaajan äiti, jotta nimiä mainitsemaan. Joo, joo, kyllä, kyllä. Sitten vähän jatketaan matkaa Barcelonaan. Niin, mekin. Kyllä. Mitä tämä on sitten? Niin, varmaan mekin ajaa. Tässä olisi, jos kiinnostaa, niin voidaan laittaa tämmöistä Radio Rockin susijangin asenne T-paitaan. Tällaista näin. Radio Rockille kiitokset. Kiitos paljon. Mukana susi puuhassa. Sitä lähtee aina T-paitaan. Kiitoksia. Hauska reissua teillekin. Morjesta pöytään. Mikä meininki. Terveisiä sinne rakkaaseen kotisuomeen. Susi on syntyessään in the house. In the house. Joo. On vähän teknisiä ongelmia ollut tässä matkan varrella. Umpoko. Ihan muuta. Niin, juurikaan videoita saatu paljon läheteltyä. Pyydetään anteeksi teiltä. Tiedät, kuumeisesti odotatte niitä ja pyydetään sponsoreilta pahoittelut. Anteeksi pyynnyt sinne, että ei olla saatu kunnon matkua vielä, mutta tässä on vielä kisaa jäljellä on tulossa. Kyllä. Pyritään puskemaan useampia per päivä ja tahtihan vaan kiihtyy täällä. Nyt on seuraava kolmen päivän aikana 3 peliä, että joka päivä pelataan. Joka päivä on pääpäivä. Kyllä. Ja sitten taas painetaan hallille ja katsotaan meininkejä. Kyllä. Täällä on kyllä niin kuin varmaan saatatte jo tietää ja aavistaa, niin täällä on aikamoinen meininki. Tää Bilbaossa on Suomi näkyy todella hyvin tuolla kadulla. Ei muuta kuin suomalaisia näy, mutta todella, todella hienoa. Jengi on aivan fiiliksissä. Joo. Paikallisetkin diggaa suomalaiset meiningistä. Kyllä, on hienoa, hienoa arvostetta. Finlande. Kyllä. Tämä on hienoa. Suomi palloilu voi hyvin. Kyllä, lentopallomiehillekin. Sinnekin terveiset. Joo. Kyllä, näyttiin Kuuballe, mistä kanat pissii. Kyllä. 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 Joo, ei siinä. Mahdottoman hyvää alkavaa viikkoa kaikille, että alkanutta siis. Ja katselkaa pelejä. Muistakaa käydä tykkää Susi on syntyessä Facebookissa, Twitterissä, Instagramissa. Päivitellään niitä kaikkia tasaisesti. Ja lisää tulee. Kyllä. Ei muuta kuin nähdään taas ja koitetaan tosiaan saada tälle klippejä, paljon kyllä tulee. Otetaan se. No niin. Morjesta pöytään. Morjesta pöytään. Täällä ollaan taas. Käytiin vähän uimassa, vähän sporttaa tossa, noin pari kilsaa vedettiin. Ainakin pari kilsaa. Uitiin koiraa pari kilsaa ja nyt me lähdetään sitten peliin päin taas. Kyllä. Kattelee meininkiä. Ja pelipäivä tänään tosiaan. Pääpäivä. Pääpäivä. Joka päivä pääpäivä. Kyllä, pelipäivä on juhlapäivä, kannattaa juhlapäivä. Ja mä luulen, että tänäänkin tullaan iloisina pois pelistä. Aivan varmasti. No. Kippistä sille. Kippis. Miehenkäät juomat, vaan pääsiin kuoren mehut. Niin
Ei muuta kuin kassellaan. Kassellaan. Ei mitään kansanjuhlaa tällä kertaa. Vähän tuota hiljaisempaa porukkaa, että oli tiukka taistelu lopulta. Suomi tuli parhaimmillaan siihen, oli 4 pistettä päähän. Siinä, että ne oli 12 jäljellä. 12, kun viimeinen neljännes oli enää jäljellä. Hyvä nousu, mutta ei riittänyt. Tämä peli oli semmoinen, että etukäteen olisi pitänyt ottaa. Jengi alla päivä, mutta huomenna taas uusi yritys, että kurkki väestössä. Kyllä. Tänään me panostetaan vermeet kunnossa. Viimeksi kun oli tämä lippis, hyi-lippis ja Hanno-paita, tuli voitto. Huivi tuli mukaan tuomaan Huivi vähän mukana. ekstra mukana. Tukea. Toinen suusipaita varmuus vielä. Kyllä. Ja kuteski. Ja täällä sitten vielä mun spessu susiengi sukat. Kiitos korispisteelle. Ja tämä on, nimi on Enne. La Bombaa hehkutetaan kaduilla. Koivisto on tänään tules. Tänään uppoaa. Tänään, kato ku uppoaa. Koko ilta tulee. Koko ilta tulee. Turkki kaatuu. Brr! Hevosia ei ongelmia. Hevosia ei ongelmia. Jos sä kosket meikään hepo, sulla on ongelmia. Horse Attack Squad. Vapari viival. Katsotaan mitä menee. Hevonen se heitti. Hevosi ei ongelmia. Tappio alla ja kisat päättyy. Ei taida olla kauhean hyvä fiilis. Ei oo. Aika vittu kyllä. Tässä vasana ikää kertaa. Fantsonella. No, lähtöisekki. Näihin tunnelmiin valitettavasti loppuu tää reissu. Jatketaan Barcelonaa haikeen mieli. Maailman parhaat fanit. Kyllä. Uskomattomia faneja täällä. Loppuun asti jäivät haluja kannustamaan ja kiittämään susiengiä, että siitä elämyksistä, mitä ollaan täytys saatu kokea. Ja ei vaan tällä kertaa ei riittänyt. Ei muuta kuin over and out.